Sitten jos meillä olisi joku live-striimi YouTube, niin kukaan ei katsoisi sitä. Älä ne, siellä voisi olla paljonkin katsojia. Sitten lähti. Ei lähtenyt. Äitis lähti, kun sai kuulla, että se on raskaana. Hämmästäkin. Aha, lol. Mopo meni nurin. Vähän otti muuten damagea vittu. Mä pidän sulta tiukasti kiinni. Ei, älä purista mun vasenta kassia. Moottoriurheilu tuntuu olevan vaarallista. Onko sulla medikkiä? Mä vedän ton mun medikitin tässä vaiheessa. Eipä tarvitse purskella purana. Äijä täällä. Se on paskahuussi vasemmalla puolella. Nyt paskahuussi on oikealla puolella jo tänne päin tulossa. Sä et siitä näe sitä ollenkaan. Päästään se lähemmäs. Joo, mä näen sen tuolla, mutta... Toinen ei tule hevitu perässä. Ei oo skopea. Onhan sulla kultakattelassa skopea. Kato saatana. Päästään se toinen ja kans tohon aukeelle. Ensimmäinen jätkä tähtää. Joo, ammutaan. Mitä vittua, mä oon maissa. Joku muu ampuu tänne. Tuu tänne Pepi. Vasemmalta. Joo. Se tuli SKS:stä niin, että laulo saatana. No sitten. Mä tosta tommosen medikin. Se asuu ampumaan muuten päähän ja mitä helvettiä, mulla on kaikki liivit ja kypärät paskana. Vittu, ne 2 jäpää hävisi. Ota hatkat. Jep. Vitu idea, miksi se meitä rupes ampuu? Näyttävä granaatteja Aha, joku puskee tänne. Hei, tehdään sama sille. Tohon puun taakse meni jäpä. Tän naati siihen. Joo. Oho. Ei se on toinen jäpä tuo vasemmalla. Jep. Nokkasin se. Kuoli. Toinen jäpä vielä tuossa puun takana. Tää oli joku erilainen yrittäjä, koska... Se kuoli sinne puun taakse. Joo, niin se on tuo kaveri. Koukkasin saat. Ei ollut. Tää kuoli mennään suoraan. Tää ei. Ei kuollut, kun mä sen tapoin. Niin, siis sä tapoit sen suoraan, mutta se toinen jätkä seisoi vielä siellä puun takana. Niin, siis sä kun nokkasit sen, ja mä tapoin. Tarvit sä 4 skope? Ei, mä sain 8 skopen tältä. Ja mulla se 4 skope oli jo aikaisemmin. Ja alkoi mun taistelu. Pitäis vähän tutkii.
Vitussa mä en osunut tuohon paremmin. No se tallo vai missä ne? Nää tässä mun edessä puun takana. Alaspäin yksi puu suurin piirtein niinku. Ja yrittävät mua. Ei tippunut, mä mielessäni yritin ampua sitä päähän, mutta ei tippunut. Se varmaan hiilaa tossa toisen puun takana. Knokkasi. Joo, nyt on lähemmän puun takana on yksi. Kuoli. Hyvä, toinenkin kuoli. Pitäisikö mä ottaa tuon mopo ja lähtee vittuun täältä? Joo, kai sä luuttaa noin jätkät, mä käyn Tarvitsee mitään. Pitkä lippas. Ai vittu, joku ampuu mua. Ja tuo tää medi. Ai vittu. Mä oon ollut nokeassa. Mistä vittu sampuu? Varmaan tuolta talolta. Mä otin 20 sekkaa aikaa, että vedän medikki sitä saman tien. Mä vedän supermedikin. Jep. Ai ei, sulla ei kypärää enää. Jep. Käy hakee. Mä oon mopo valmiudessa. Ei vittu, se toinen kuoli. Mä tiedän, lähdetään vittu. Stop. Haloo. Siis jotenkin mä rupesin tykkää tästä umpista kyllä nyt. Mun mielestä meillä on maastokulkuneuvo. Tää on rajolaita. Sivuvaunut Syndappel yksi parhaista maastossa. Mihin vittuun me mennään? 20 vittu maastossa sivuvaunuvehkeellä. Oho, Mihin se mopo meni? en mä tiedä vittu. Ei vittu. Kaja, älä vittu. Kuollaan tähän alueeseen vielä. Niin kuollaan. Mä tipun ainakin. Se on medikki enää. Se varmaan kerkeä vetää sitä saatana. Pärjääkö pannekella hetken aikaa, että pystyy vetämään. Et pärjää kauan, katsotaan alue saavutetaan. Nyt tulee tamake ihan vitusti. Oi vittu, ihan siinä tässä kerkeä on minäkään. Terveys se on pannekes. Ei. Mitä sä teet? Vedi iso medikitti ja sekunti. Voi vittu. En mä kerkeä millään. Ei mitään toivoa. No voi hitsi. Vähän huono, kun mullakaan ei ole mitään medejä, mutta on pillereitä ja Red Bullia. Tuo alue on aika metkässä paikassa. Joo, niin on. Mä en vielä lähde juoksemaan, että mä saisin pikkusen HP:tä.
Umppikädässä ei pysty medaamaan näköjään. No, sehän tietysti käy järkeä. Totta vitussa. Hetkä vetää vittu punainen hiuksi päässä. Kypärät on nössöillä. Nimenomaan. Tarvitaan mitään muuta kuin tommonen pari päivän reppu ja paistepannu perseellä, niin tää on tehty aamiaismunat. Nimenomaan. Kastinut muuta kaipaa. Nössöjen munista, mitkä on revitty irti. Vittu mä oon niin kuollut. Vittu, sulla on niin eri juoksureitit, mitä mä olisin mennä. Häh? Ei nyt paljon reittiä, kun kerkeä kattelee. No, mutta toisaalta selvit kyllä alueelle näköjään ihan aivan huoletta. Ei, siinä on jätkä kiven vasemmalla. Fuck! Tapassa. Vittu mä sain paskahalvauksen. Missä sen kaveri on? No en mä tiedä, mutta se tietää nyt missä sä oot. Sinulla vaihtasi paikkaa. Onko sen kaveri tuolla? Ei, ne tappelee keskenään. Meni sinne toisen puun taakse. Sun etuvasemmalla. Kello 11. Ampuu sua. Se mä koitin ottaa kypärää tolta. Ja siellä se kurkistelee puun takana. Joo, siinähän kurkistelee. Heittäytyi granaati. En väistä. Tuo äiti se heitti granaati. Onko sulla savuja? Ei. Miten sulla ei voi olla savuja? Vittu tää uppi on kova. Ei vittu. Sitä on kypärää. Ota siltä seuraavalta kaiparilta. Ei, 12 sekunnin alue. Joo. Tuo umpi on raju, kun siinä ei enää, siis siinä rekyliä käynnissä katsoa ollenkaan. Joo, siis tähän on ihan vittu hyvä oikeasta näköjään. Se on vähän niinku toi vektorilla silloin, kun se tuli, niin sehän oli ihan helvetin hyvä, kun siinä ei ole rekyliä yhtään. Nyt siihen sitten löytyi rekyliä silleen niinku tasoa morjees. Aika vekko oli vaihtoehto vetää vähän hörppyä tohon väliin. Ota voitto, tässä on enää 17-15 jätkää hengessä. Joo, no problem. Tsekkaamista tuo alueella. No joo, mä sitä just tässä just kattelin. Mun vahvin betti olisi tuolta oikein kautta, mutta Ja oikealla kyllä ammuttiin ihan vitusti. siellä on aika helvetin jyrkkää maastoa. Sieltä pääsee sieltä niinku ihan vitu jyrkänteeltä nousee ylöspäin.
Mä eniten pelaa Sä- tänne, mikä on mun takana. Joo, ei tonne. Ai niin vittu, sulla on se silu vielä. Heti vaan kun alueelle, niin rötkölee siihen. Vittu. Sä oot sä alueella vai et saa? On. Kartan mukaan sä et oo. Malauta. Saatana! Et sä voi vetää tommosella lotolla vittu. Vittu 5/5. Mitä vittua tässä tapahtuu? Ammut lippaa päin helvettiä ja sen jälkeen se toinen ampui lippaa ihan päin helvettiä ja sen jälkeen se on lopetit. Ihan mitä hyvä. Tää on niin videokamaa tää homma. Se tallennan välissä, että Ehkä mä en enää dissaa uppia niin paljon. ymmärrän. Sä ajattelit ton lähestymisen ihan samalla tavalla kuin minäkin. Se on jäpä. Sulla on ihan saakeli hyvä asema. 50 sekkaa. Miten mitä toi tapahtuu? Jätkäsin puulla. Hei, 3 jäljellä. Skarppaa. Ei pysty. Nyt hereillä vittu. Vittu, otat vielä voiton tästä. Ei Ihan vittu. tulee kaikki siinä suunnassa, mihin sä katot. Niin on. Miks tuo jäpä? En mä ihan varma. Vittu kun lokkasin se. Ja siinä edessä oleva puutakainen jäbä. Oh fuck. Vittu kun olis mennyt kuin laakesta vai? Headshot AKM. No, ei tää huono peli ollut.